Mira Zarok, piraattipuolue. Kannata teurasta luopumista. Miksi? Toivoisin, että Suomelle tulisi takaisin oma valuutta. Ja olemme huomanneet, että euron kanssa tällä hetkellä niin pankit pystyvät säätelemään liikaa tätä taloutta. Eli jos Suomella olisi oma markka tai oma valuutta takaisin, se voisi tuoda Suomelle erilaisen tilanteen Euroopassa. Ruotsi myös pitää tällä hetkellä omasta valuutasta kiinni, niin miksi ei Suomikin voisi palata takaisin omaan valuuttaan? Uskotko, että se voisi käytännössä onnistua? Kyllä se voisi onnistua, se on täysin mahdollista. Olet matkustellut aika paljon, näetkö eurossa mitään hyötyä? Kyllä kai siitä ainakin matkustaessa on ollut etua. No kyllä siitä varmasti matkustaessa on ollut etua ja varmaan yrityksillekin jonkun verran etua, en sitä kiellä. Mutta näet haitat kuitenkin suurempi? Tällä hetkellä Suomen taloustilanne on erittäin huono, joten toivoisin, että luopuisimme eurosta ja siirtyisimme takaisin omaan valuuttaan. No olet nyt ehdolla Euroopan parlamenttiin. Miksi juuri piraattipuolue? Piraattipuolue haluaa pitää kiinni ihmisten oikeuksista, sananvapaudesta. Ja siellä on myös erittäin hyviä tyyppejä kanssani puolueessa, että siellä on hyvä ilmapiiri ja tykkään siitä puolueesta. Jos sattuisit pääsemään Euroopan parlamenttiin, niin mihin toimiin siellä? Mitä asiaa ryhtyisit ensin ajamaan? Minulle tärkeää oikeastaan olisi se, että ihmiset saisivat enemmän tietää, mitä europarlamentissa tehdään, mitä siellä päätetään, että päätöksiä tehtäisiin enemmän julkisesti. En pidä siitä, että päätöksiä tehdään paljon suljettujen ovien takana. Piraattipuolueen ohjelmassa vaaditaan jopa Eurooppa-neuvoston eli Euroopan päämiesten kokousten avaamista yleisölle. Uskotko, että esimerkiksi Ukrainaa koskevia päätöksiä tai Venäjän pakotteita koskevia päätöksiä voitaisiin tehdä, jos siellä olisi televisiokamerat paikalla? Kyllä uskon, että niitä voitaisiin tehdä. Kyllä tarvittaisiin avoimempaa politiikkaa ja toisaalta tällä hetkellähän kaikkea vakoillaan. Eli miksi ne voisi saman tien olla avoimia ne päätökset? Kirjoitat, että vastustat ihmisten valvontaa ja millä tavalla meitä sitä valvotaan? No se onkin pitkä kysymys. Eli meitähän valvotaan ihan kaikella mahdollisella tavalla. Eli meitä on helppo seurata älypuhelimilla, missä menemme. Ja eniten minua huolestuttaa se, että nyt on tulossa laki, tai ei laki välttämättä, mutta kuitenkin, että Suomeen haluttaisiin se autojen seurantalaite ja laitetaan näin verolle nämä päästöt. Niin en haluaisi, että joka autoon laitetaan seurantalaite, koska en usko, että se on hyvä asia. Ollenkaan mieluummin menisin vaikka tietulleihin. You stand for solar energy but against nuclear power. What does it mean in practice? I would love to see more solar power here in Europe, and I really think Germany did really good thing to choosing that they will finish this nuclear power, because they are planning to make the European Union planning to make this kind of Finland nuclear. Like trash, they want to deliver all the nuclear trash to here in Finland, and I don't like that, because I want to get healthy child in future in Finland, and I don't want all this nuclear stuff in Finland. Ihan lyhyesti, aurinkoenergia yksin ei varmaan riitä. Ei varmasti, että maalämpöä ja muuta löytyy kanssa.